Siellä alhaalla on kirjaimellisesti tuhansia kaloja. Kyllä! Katso sen punaista silmää. Ei voi olla totta. Mikä tuo oli? Se on valtava oranssi molly. Sain yhden siihen pieneen putkijuttuun. Ne ovat punaisia. Ei voi olla totta. En todellakaan odottanut tuota. Se on pieni, rauskun näköinen juttu. Tämä on hullua, kaverit. Siellä on niin paljon kaloja. Voi hyvänen aika. Me saatiin yksi! Miten menee The Fination? Tervetuloa takaisin uuden mahtavan videon pariin, kaveri. Tänään me pyydystetään siistejä akvaariokaloja luonnosta mun äidin Tiki Hut akvaarioon. Tätä videota on odotettu pitkään, te ootte pyytänyt tätä jo kauan. Mun äiti on pyytänyt tätä jo pitkään. Kuten tiedätte, mun talon ympärillä on lampia ja akvaarioita, mutta se, johon olette eniten halunneet mun hakevan kaloja, on mun äidin Tiki Hut akvaario. Hän on tehnyt hyvin selväksi, että hän haluaa siistejä värikkäitä kaloja akvaarionsa, ja tänään on vihdoin se päivä, kun me tehdään se. Eilen itse asiassa laitoin koko akvaarion uusiksi ja tein siitä tosi hienon kasviakvaarion. En oo koskaan tehnyt mitään vastaavaa, mun mielestä siitä tuli tosi hyvä, en malta odottaa, että pääsen näyttämään sen teille. Ja niin, tänään kuten sanoin, me mennään yhteen mun lempipaikoista ja pyydystetään tetroja ja muita siistejä kaloja laitettavaksi akvaarioon. Mun mielestä se on paras paikka pyytää kaloja äidille, koska siellä kaikki kalat on tosi värikkäitä ja uskon, että hän tulee rakastamaan niitä. Hän kyllä haluaisi esimerkiksi diskuskaloja tai enkelikaloja, mutta en tiedä mistä niitä nyt saisi pyydystettyä. Joten toistaiseksi aiotaan pyytää tetroja ja muita kaloja. Eli mennään nyt katsomaan akvaariota. Näytän teille, millä se näyttää tällä hetkellä. Se on tosi hieno. Ja sitten otetaan äidin reaktio siihen. Ja sitten aion kertoa hänelle, että aion pyydystää kaloja hänelle. Ja joo, hän tulee varmasti innostumaan. Toivottavasti hän pitää siitä. Ja toivottavasti saadaan pyydystettyä hänelle tosi hienoja kaloja akvaarioon. Mennään hommiin. Äiti, nyt se hetki on vihdoin koittanut. Sun akvaario on valmis. Hän tulee varmasti innostumaan. Hän on pyytänyt tätä jo niin pitkään. Pidä pää alhaalla. Pidä pääni alhaalla. Okei, nyt mennään. Okei, äiti, pidä silmät kiinni. Me näytetään se. Näytetään katsojille ensin, kaverit. Katsokaa tätä. 3, 2, 1. Pum! Tässä on uusi Tiki Hut akvaario. Mä luulen, että tämä on juuri sitä, mitä äitini on pyytänyt. Ajopuut, istutettu akvaario, musta pohjamateriaali, eläviä kasveja kaikkialla. Näyttää upealta. Otin kaikki kalat pois ja tein koko akvaarion uudestaan. Ja nyt meillä on hyvä lähtökohta joillekin tosi siisteille kaloille. Ja joo, mielestäni tämä näyttää upealta. Tää oli ensimmäinen kerta, kun tein tämän. Kertokaa mielipiteenne kommenteissa, kaverit, miten meni. Noniin, äiti. Olen niin hermostunut. Ootko valmis? 3, 2, 1, kas tässä. Voi. Rakastan sitä. Kyllä, se on niin kaunis. Nyt, okei. Mitä aiomme tehdä nyt? Minä menen yhteen paikoistani, joissa pyydämme näitä värikkäitä kaloja. Ja aion pyytää kalaa tälle päivälle. Ei rumia kaloja, kaverit. Ei rumia kaloja. Joten kaverit, me lähdetään nyt siihen paikkaan ja yritetään pyytää tosi hienoja kaloja. Teen parhaani, äiti. Mennään siis paikalle, katsotaan mitä saadaan kiinni ja tuodaan nyt sitten tänne takaisin. Jättäkää tykkäys, onnea tuomaan. Nähdään siellä, kaverit. No niin, kaverit, nyt ollaan perillä. Saatatte tunnistaa tämän paikan, koska ollaan tehty täällä paljon videoita. Ja se johtuu siitä, että täällä on ihan älyttömästi kaloja. Yksi mun lempipaikoista. Meillä on haavi mukana. Kun tulet tänne, pitää olla haavi, jossa on pienet reijät, koska nämä kalat ei ole kovin isoja. Ne on tetroja, gurameja. Täällä on myös muita siistejä lajeja, mutta suurin osa on niitä. Guramit ja tetrat. Niitä me siis etsitään. Meillä on ämpäri kaikille niille kaloille, jotka halutaan pitää, kaikki mitä löydetään ja halutaan viedä takaisin Tiki Hut akvaarioon. Ja tämä tässä. Tämä on meidän salainen ase. Meillä on kalapyydys täynnä leipää. Nämä kalat rakastavat leipää täällä. Kuten näitte, kävelimme juuri paikalle ja tuolla alhaalla on kirjaimellisesti tuhansia kaloja. Olen todella innoissani, että päästään haavittelemaan tuolla. Vesi virtaa kovaa ja näen siellä niin paljon kaloja. Joten mennään suoraan asiaan, kaverit. Haavitaan vähän eri paikoista, katsotaan missä on paras paikka ja missä saadaan eniten kaloja. Sitten laitetaan meidän kalapyydys ja toivotaan parasta, kaverit. Alvetaan. Ensimmäinen kauha, kaverit, menen suoraan tähän. Katsotaan mitä saadaan. Joo, ihan uusi haavi. Katsotaanpa. Täytyy vaan haavia näitä kaikkia. Ja toivoa parasta. Ei mitään tässä kauhaisussa. Etsitään vain värikkäitä kaloja. Äitini ei halua mitään rumia. Tuossa on paljon. Tai tossa on kokonainen parvi. Ne on vesihyönteisiä. Tuolla on niin paljon vesihyönteisiä. Nyt. Voi luoja, meillä on kunnon saalis. No niin, mikä se on? Ole kiltti. Sano, että saimme tetran tai jotain. Ne kaikki näyttävät hyttyskalalta, luulisin. Mutta se on hyvä merkki. Saimme paljon kaloja yhdellä pienellä haavilla. Se oli aivan vesiputouksen vieressä. Luulen, että siellä nämä kalat ovat. Jatketaan yrittämistä ja katsotaan saadaanko jotain siistiä kiinni.
Se oli todellinen jättisaalis. Sano nyt, sain sen. Siinä oli niin paljon kaloja. Katsotaanpa. Ja siinä se on, päivän ensimmäinen tetra. Katso tuota tuossa. Se on ehdottomasti tetra. Katso sen punaista silmää. Tosi siistiä. Oota, katso kuinka pullee se on. En oo varma mikä laji. Tiedän, että mä ollaan saanut niitä täältä ennenkin. Mut toi on tosi hieno. Luulen, että äitini pitää siitä. Sillä on todella kauniit punaiset silmät. Niitä me etsimme. Hyvä, täytetään tää ämpäri. Päivän ensimmäinen saalis. Hyvä alku. Näin siinä niin paljon kaloja. Hyvä, täytetään ämpäri. Nyt, tetrat on parvikaloja. Joten kun saamme yhden, niitä on varmasti paljon enemmänkin siellä, mistä se tuli. Voi luoja, tossa kolossa on niin paljon molleja. Okei, mennään. Sinä pystyt siihen, tetra. Luulen, että sain sen. Tossa on paljon molleja. Meidän on täytynyt saada joitakin. Tulee nyt, jotain tarttui. Katsotaanpa. Katso tuota. Se on kaunis hammaskarppi. Nyt. Tuo on se uros, josta puhuin. Katso kuinka kaunis se on. Sininen ja punainen. Tiedätkö mitä? Pidetään tämä ämpärissä ja kysytään äidin mielipidettä siitä. Katsotaan, haluaako hän pitää sen. Minusta se on hieno. Ei voi olla totta. Katso tuohon. Katso. Tuo on molly, luulisin. Se on valtava oranssi molly. Voi hyvänen aika. Näin molleja, mutta ne eivät olleet oransseja. Yleensä ne ovat sellaisia tylsän värisiä. Tämä voisi ehdottomasti mennä Tsikihat akvaarioon, joten pidetään hänet. Kaunis molli. Ämpäriin. Odota, ei voi olla totta. Tule tänne. Minä oikeasti sain yhden. Sain yhden siitä pienestä putkesta. Katso tuota. Siellä oli molly ylhäällä. Joo, sain sen. Siellä on oikeasti kaloja. Tässä on itse asiassa vähän oranssia ja mustaa, näetkö? Juuri tästä puhun. Joten tämän täytyy olla tavallisen ja ehkä sen oranssin risteytyspoikanen. Se on tosi siistiä. Täällä on kaikenlaisia erilaisia värimuotoja. Pidetään tämä kaveri ja laitetaan se minun minilampeeni. Luulen, että hän on liian ruma äidilleni, mutta hän on aika siisti. Hän tuli oikeasti ulos siitä putkesta. Katso, kun vesi virtaa sieltä ulos. Kukapa tietää, minne se johtaa, mutta sieltä tulee ehdottomasti hienoja kaloja. Selvä. Luulen, että on aika asettaa ansakaverit. Tämä on ehdottomasti paras paikka. Nyt kun ansa saa olla rauhassa, kävellään karavaa pitkin ja haavitaan vähän, jos löydettäisiin tetrajen paras paikka. Koska kun löydät yhden tetran, löydät ne kaikki samasta paikasta. Laitetaan siis ansa veteen ja tutkitaan sitten loput tästä purosta. Hyvä, täydellistä. Tulemme takaisin tälle 3 tunnin päästä tarkistamaan kala-ansan. Nyt tutkitaan puroa ja katsotaan mitä muuta löydetään. Kävetiin vain vähän matkaa. Tuolla näkyy meidän kala-ansa. Se ei ole kovin kaukana, mutta mä ollaan löytänyt tosi hienon kohdan purosta. Katso tätä. Tästä aiomme aloittaa haavimisen. Näet, että tää on vaan pieni puro. Luulen, että tää voisi olla pieni tetrojen keskittymä. Mennään alas tuonne, haavitaan ympäriltä. Näen tässä paljon kaloja. Olin oikeassa. Ne vain säikähtivät ja menivät kaislikkoon. Tuossa noin. Juuri tuossa. Tule nyt! Olin ihan sen kohdalla, kaverit. Tossa oli niin paljon kaloja. Mikä tuo oli? Oliko se yksi? Tiedän, että sain varmasti jotain kiinni. Tuolla, kyllä. Okei, tuo on varmasti tetra. Katsokaa tuota, kaverit. En tiedä mikä laji se on. Se on kuitenkin tosi kaunis. Katsokaa tuota raitaa sen selässä. Voi hyvänen aika. Okei, en malta odottaa, että saan sen akvaarioon. Siinä on melkein kuin vaaleanpunaista. Niitä on 2. Kyllä, saimme 2 tetraa tuosta. Laitetaan ne ämpäriin. Kertokaa, jos tiedätte, mitä tetroja nuo ovat. Olen tosi innoissani. En usko, että olen saanut noita täältä aiemmin. Voi luoja, ne ovat niin nopeita täällä. Siinä se oli. Ei mitään, mennään. Joo, okei. Taas ei mitään. Voi luoja. Katso, ne ovat punaisia. Ei voi olla. Näitkö tuon? Siinä oli varmaan 1 miljoona punaista kalaa. Ne oli niin nopeita. Toivottavasti sattaa sen kameralle. Kyllä, ei voi olla. Katso tätä. Ei, siinä on 2. Siinä on 3! Saimme koko parven kiinni. Kyllä, en tiedä mitä nämä ovat. Katso noita värejä. Tämä on niin täydellistä. Tämä on juuri sitä, mitä äitini haluaa. Siellä oli oikeasti varmaan 1 miljoona. Tuolla on vielä 1. Meillä on 4. Tää on ihan hullua. En tiedä mitä tetralajia nämä ovat, ehdottomasti tetra kuitenkin, ja juuri sitä me haluamme. Voi hyvänen aika. Nuo ovat minun lempikaloja, joita olemme aiemmin saaneet täältä. Näitä emme ole koskaan saaneet, en tiedä mitä ne ovat, mutta laitetaan ne tuohon ämpäriin. Okei kaverit, kertokaa kommenteissa kalan nimi, jos tiedätte sen. Rakastan sitä, jatketaan eteenpäin ja katsotaan mitä muuta löydämme. Voi hyvä luoja, tuolla ne ovat. Nauhoitatko? Ne ovat kaikki tässä. Ne ovat kaikki tässä. Ei, mokasin tossa. Ne olivat ne. Se oli sama kalaparvi, jonka näimme aiemmin. Joo, en saanut yhtäkään. Ne ovat takavirrassa. Ne ovat tuolla takana. Tule nyt. Luulen, että sain sen. Sain lisää. Kyllä, saimme sen. Saimme sen varmasti. Tuolla ne ovat. Kyllä. Tämä on tosi iso. Katso tuota. Ne ovat niin kauniita. Sillä on 2.
Se on taas yksi niistä, joita juuri äsken saimme. Ja taas yksi punainen ja sininen. Voi luoja, olen ihan sekaisin. Tää on ihan hullua. Hyvä, 4 lisää pidettäviä. Siinä ne menevät. Auta minua tunnistamaan, mitä nuo kalat ovat, koska rakastan niitä. Ne ovat yksiä suosikkikaloistani, joita olemme täällä saaneet. Kävelen kirjaimellisesti kanavaa pitkin haavivedessä. Toivottavasti saan tällä tavalla 1 miljoona kalaa. Tämä on uusi taktiikka, kaverit. Kokeilkaa kotona. Katsokaa nyt tätä. Voin kävellä koko kanavan näin. Voi luoja, tämä on raskas. Mikä tuo on? Voi hyvänen aika. Näin siellä jotain. Me varmasti saatiin jotain tuolla. Se oli isompi. Lisää killifisukaloja. Juuri tuossa. Kato tuota. Voi hyvänen aika. Kyllä, se on vuoripuromonni. Se näyttää pieneltä rauskuun verrattavalta otukselta. Voi hyvänen aika. Kyllä, juuri tätä minä halusin kun tulin tänne. Se näyttäisi niin hyvältä siinä pienessä Tiki-Hut-akvaariossa. Kato sen pientä suuta tossa. Se on kuin pieni rausku. Noniin, viedäänpä se takaisin ämpäriin. Tosi hyvä. Tätä minä toivoin. Se oli päätavoitteeni. Kato tuota pientä kaveria. Se imee peukaloani. Noniin, mene ämpäriin. Siinä mennään. Meillä on jo paljon hienoja kaloja, mutta luulen, että tarvitsemme lisää. Jatketaan eteenpäin. Katso kaikkia kaloja tuossa kolossa. Voi hyvänen aika. Voi hyvänen aika. Kaloja oli niin paljon. Tämä on niin hauskaa. En ole koskaan nähnyt tää näin paljon kaloja. Luulen, että se johtuu sateiden nostamasta veden pinnasta. Siellä on kyllä uusia lajeja. Okei, tuo on serpetetra. Tiedän itse asiassa tämän nimen. Olemme pyytäneet näitä täällä paljon ennenkin. Tosi siistiä. Se on serpe. Kaunis tetra. Se tulee näyttämään upealta akvaariossa, kaverit. Nyt kaikki nämä kalat, joita pyydämme, näyttävät paljon paremmilta sitten, kun ne ovat oikeasti akvaariossa. Joten pysykää kuulolla videon loppupuolella, kun laitamme ne kaikki sinne. Ne tulevat näyttämään upeilta. Mutta tuo on todella hieno tetra, täydellinen lisäys. Ämpäriin se menee. No niin, se oli hyvä pieni seikkailu. Saimme paljon kaloja. Löysimme punaiset ja siniset tetrat, mutta olemme nyt kävelemässä takaisin ansallemme. Se on tuolla alhaalla. Aiomme haavitella vähän sillä alueella. Olen varma, että leipämme houkutteli paljon kaloja. Näin niin paljon kaloja ansassa. Voi hyvänen aika. En malta odottaa, että pääsen nostamaan sen ja näkemään mitä saimme. Ennen sitä haavitellaan vielä vähän. Haluan haavittaa tuossa tunnelissa. Näetkö tuon tunnelin? Näen kaloja. Siellä on paljon kaloja. Wow, katso tuota. Se on niin sininen. Se on kuin jättimäinen versio niistä muista. Mikä tuo on? Siellä täytyy olla enemmänkin. Näin niin monta kalaa menevä siihen putkeen. En tiedä mikä se on. Niin on. Ei. En voi sössiä tätä, okei? Ne on molemmat punaisia ja sinisiä, mutta niillä on täysin erilaiset muodot. Se on tosi siistiä. Toi on kaunis kala, selvä. Wow. Se oli lähellä! Laitaan se vaan ämpäriin. Siitä vaan, kameri. Hyvää! Katsokaa tätä, tyypit. Ansan vieressä on jonkun hylätty kalapyydys. Luulen, että löysimme tämän viime kerralla. Ja ei voi olla totta. Siellä on oikeesti jotain sisällä. Katsokaa tätä. Ette voi olla tosissanne. En odottanut tuota ollenkaan. Se on pieni oranssi rapu. Se vain hengailee siellä. Tulepas ulos täältä. Sain sen. Katsokaa miten söpö. Olemme pyytäneet näitä täällä monta kertaa ennenkin. Luulen, että tämä on ainoa paikka, mistä niitä saadaan. Sillä on vain yksi saksi. Se on niin söpö. Siitä vaan, kaveri. Heitetään tää meidän tavaroiden joukkoon ja laitetaan se pois, kun ollaan valmiita, koska toi ei ole hyväksi vedelle. Emme halua, että mikään jää sinne jumiin. Luulen, että vesihyönteinen puri minua takapuoleen. Se polttelee. Tool nyt. Joo. Kyllä, voi luoja. Et voi olla tosissas. Kato ton kalan värejä. En tiedä mitä näitä kutsutaan. Ollaan saatu näitä täältä ennenkin. Nää on kuin yksi niistä. Ei. Se oli lähellä, ei leikitä nyt. Laitetaan ne vaan ämpärin, pojat. Me ei voida menettää yhtään värikästä kalaa äidilleni. Siis tuo on vain upea. Katso tuota punaista ja keltaista. Se näyttää ihan, en edes tiedä miltä. Nää on yksi jo suosikkikaloistani pyytää täältä. Ämpäriin se menee. Okei, kalajumalat ovat siunanneet meitä tänään, pojat. En tiedä mitä tapahtuu, mutta kaikki tähdet ovat kohdallaan. Meillä on siellä niin paljon kaloja, jotka tulevat näyttämään upealta Tiki-Hut-akvaariossa. Mutta kuten sanoin, pojat, suuri finaali on kalaloukku. Me voidaan haavia niin paljon kuin halutaan. Me voidaan jahdata näitä kaloja ylös ja alas puroa koko päivän. Ja me halutaan saada kiinni niin monta kuin saadaan kalaloukuilla. Se johtuu vaan siitä, että ne ovat todella nopeita ja minä en ole tarpeeksi vikkelä. Mutta kalaloukuilla me voidaan huijata niitä aika hyvin. Ja yleensä saadaan paljon kaloja juuri niillä. Meidän loukku on tuossa. Mennään tarkistamaan se. Siitä on kulunut noin 2 tuntia. Te ette näe sitä, mutta näette kuinka olen aivan hiestä märkä. Okei, on ollut rankka päivä. Selvä. Katsotaanpa. Tuon sen tänne päin. Noin. Nostan sen ylös. Suuri finaali. Voi luoja. Et voi olla tosissas. Tule tänne, täällä on niin paljon kaloja. Ei voi olla totta. Ne on kaikki tetroja. Ne kaikki näyttää tetroilta. Katso tätä. Tää on hullu, tyypit. Siellä on niin paljon kaloja. Katso tota.
Se on niin värikäs. Okei, meidän täytyy alkaa lajitella näitä kaloja. Katso, en edes tiedä mistä aloittaa. Okei, tässä on toinen serpatetra. Tää on valtava. Katso tuota punaista tossa. Tuo on todella kaunis. Tää on jumissa haavissa. Katso, tämä näytti siltä kuin se olisi yrittänyt mennä ansaan ja jäi jumiin. Oletko kunnossa? Sain sen. Mikä tämä on? En tiedä mikä tuo on. Katso sitä. Sillä on todella pitkät. Mitä? Okei, se menee suoraan ämpäriin. Tuo on niin siistiä. Näytti siltä, että se yritti tunkea itsensä sinne. Ja se oli liian lihava. Katsokaa tätä. Tää on siistiä jätkät. Saatiin tällainen. Punainen ja sininen kala. Kaloja on niin paljon. Katso, niitä on joka puolella. Tuo on toinen tetra. Taitaa olla toinenkin laji. Hyvä on. Se menee ämpäriin. Okei, reellisesti sanottuna mun mielestä meidän pitää vaan kaataa kaikki ämpäriin. Tämä on hullua jätkä. Täällä on aivan liikaa kaloja käydä läpi. Ota vaan kourallisen pois. Katsokaa tätä. Teen tämän ämpärin päällä, ette menetä mitään. Tässä on sininen akara, tässä on sininen akara, tässä on kolumbialaisia tetroja, mollit, tässä on toinen sellainen. Herra jestas, tämän oli tarkoitus tapahtua. Tarkoitan, meidän akvaario näyttää upealta tämän jälkeen, herran jestas. Okei, tuolla on killifish, me emme halua häntä. Katso näitä kaikkia tyyppejä, ne ovat kaikki tetroja. Se on ihan hullua! Okei, täällä on myös paljon molleja. Ja hyttyskalojakin. Yritän karsia niitä pois. En halua niitä. Luulen, että siinä se oli, kaverit. Katsokaa tätä. Tässä on viimeiset siistit kalat. Tässä on vielä 2 tällaista punaista ja sinistä. Ja sitten tämä näyttää tetralta. En tosin ole varma mikä laji. Luulen, että siinä on kirjaimellisesti noin 50 kalaa yhteensä. Suurin osa niistä tuli myös ansasta, mikä on hullua. Sanoinhan teille, että ansat on se juttu. Me vain kaaremme loput takaisin. Kaikki tavalliset tyypit, siinä he menevät. Puroon. Katso tuota. Tuossa on se todella iso sininen. Luulen, että saimme 2 sellaista. En ole varma. Voisin käydä tätä ämpäriä läpi teidän kanssa koko päivän ja näyttää kaikki kalat, mutta luulen, että meidän täytyy vaan lähteä kotiin, laittaa ne akvaarioon ja näyttää teille niiden värit kunnolla. Olen todella innoissani siitä. Joten mennään kotiin ja laitetaan ne akvaarioon, jotta voimme oikeasti ihailla niitä. Ja kyllä, tulemme ehdottomasti takaisin tänne toista osaa varten Tiki Hut Akvaarion täyttövideoihin. Yritetään pyydystää lisää tetroja sinne ja joitain muita siistejä kaloja. Mutta joo kaverit, me lähdetään nyt viemään nämä kalat akvaarioon. No niin kaverit, me päästiin takaisin mun kotiin ämpärillisen kalojen kanssa. Äiti ei ole vielä täällä ulkona, me ei ole vielä näytetty hänelle kaloja. Mitä aion tehdä on totuttaa nämä kalat Tiki Hut Akvaarioon, antaa niiden sopeutua ja valmistautua. Sitten tullaan tänne ulos ja lisätään ne akvaarioon ja katsotaan hänen reaktionsa. Tästä tulee hullua kaverit. Meillä on niin paljon siistejä kaloja. Paras saalis tähän mennessä tuolta paikalta. Joten totutetaan ne ja laitetaan akvaarioon. Okei kaverit, kalat on totutettu. Sanoin juuri äidilleni, että hän voi tulla tänne ulos. Tässähän tulee nyt, olen niin innoissani. Oletko valmis? Olen valmis. Ne ovat tässä ämpärissä. Okei, sanon yhden jutun. Tää oli paras saalis, jonka olemme koskaan saaneet tästä paikasta. Ootko tosissas? Joo, täällä on paljon hienoja kaloja. Laitetaan ne tänne. No niin, tästä mennään. Ensimmäinen kourallinen. Täällä on niin paljon kaloja. Okei, voi hyvänen aika. Sinulla on kourallisia. Katso näitä tetroja. Voi hyvänen aika. Katso heitä, kulta. Ne on niin siistejä. Tossa on toi iso sininen. Nyt niiden värit on vähän haaleat, ne kirkastuvat pian. Kun ne tottuvat, niissä tulee tosi värikkäitä, ihan kuten silloin kun saatiin ne kiinni. Laitetaan loputkin sisään. Katso tuota oranssia, voi hyvänen aika. Noin, nyt mennään, kyllä. Siinä ne kaikki ovat, katso niitä. Voi hyvänen aika. Joten saimme kiinni yhden näistä kavereista. Ja aikoivat istua ajelehtivan puun päällä ja puhdistaa levää. Me vain laitamme ne sinne. Siinä se menee. Lisää tetroja tuossa. Altaaseen. Tässä on sininen akara. Katso tuota. Ei, katso tätä punaista. Joo, se on serpe. Siinä ne menevät. Tämä akvaario herää eloon juuri nyt. Näette, että täällä on 3 sukarapua. Ne on ensimmäiset kalat, jotka laitoimme tänne ennen kuin menimme pyytämään muita, koska tiedän, että äitini pitää sukaravuista. Ne ovat täällä myös. Katso tätä, tuolla on pieni oranssi rapu. Katso kuinka söpö se on. Voi hyvänen aika, hän on niin suloinen. Mikä nimi annetaan hänelle kaverit? Kommentoikaa alas. Nimi oranssille ravulle. Paljon sinisiä ja punaisia tetroja, näettekö ne? En ole koskaan aiemmin saanut niitä kiinni. Siinä ne menevät. Katso tätä. Täällä on todella pitkät evät. Katso tätä. En edes tiedä mikä tuo on. Katso häntä. Hänellä on todella pitkät evät. Kaverit, siinä olivat kaikki kalat, jotka saimme tänään. Se on paljon kaloja yhdelle pienelle saaliille. Saimme niin monta kalapyydyksellä. Äiti, mitä pidät siitä? Rakastan sitä. Tulemme takaisin päivän päästä ja annamme teille päivityksen niistä, koska tiedän varmasti, että päivän päästä kaikki nämä kalat ovat todella mukavasti uimassa ympäriinsä ja ne tulevat olemaan todella värikkäitä, joten te pääsette näkemään sen. Nähdään 24 tunnin päästä. No niin, nyt on seuraava päivä, on kulunut täydet 24 tuntia. Nyt on aamu. Tarkistan juuri kaikki lampeni ja akvaarioni. Olemme nyt Petokala-lammella. Pian menemme katsomaan Tiki Hut Akvaariota ja katsomaan, miten kalat voivat. Mutta ensin minun oli pakko käydä moikkaamassa isoja kissakaloja. Katsokaa tuota.
Voitte itse asiassa nähdä jättimäisen Ripshaw-kissakalan tuolla alhaalla. Voi hyvänen aika, nämä ovat kasvaneet valtaviksi. Hyvä on kamerit, kävelemme nyt akvaariolle. Se näyttää niin hyvältä. Kristallin kirkasta. Katsokaa kaloja, katsokaa kaikkia tetroja oleilemassa ajopuun seassa. Juuri sitä halusin. Voi hyvänen aika, ne näyttävät niin hyviltä. Tuossa on sininen akara, tuossa ovat meidän 3 enkelikalaa. Ne on niin siistejä. Serpatetrat, kolumbialaiset tetrat, ne näyttää upeilta. En ole varma missä ne pienet punaiset ja siniset on, ne saattaa olla takana piilossa. No tuo on todella kaunis. Tuo ylhäällä on molly, tossa on tetra. Luulen, että kaikilla kaloilla menee tosi hyvin, ne näyttää upeilta täällä. Kristallinkirkas vesi. Ja joo, en malta odottaa, että pääsen pyytämään lisää kaloja, koska se tarvii ehdottomasti vähän lisää. No tuo oli ihan hullua jätkät. Rakastan tetroja, rakastan tota paikkaa. Jos haluatte nähdä toisen osan, jossa teen tuon uudestaan, ehkä eri paikassa, kertokaa siitä kommenteissa. Mutta jos piditte tästä videosta, jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava tuolta alta. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!